No niin, ja tervetuloa KTP:n otteluetkoille. AC Oulu KTP pelataan ylihuomenna perjantaina Oulussa. Ja tosiaan, miten Ossi Virta, joukkueen kakkoskoutsi, joukkue on valmistautunut reissuun? Että lähdetäänkö pelipaikalle huomenna vai miten ja minkälainen valmistautuminen Oulun on? No huomenna lähdetään paikan päälle, vedetään aamutreenit Tolsalla ja sitten lähdetään liikenteeseen päivän aikaisemmin. Että siinä mielessä niin kuin hyvä valmistautuminen, mutta tähän treenejä ei ihan hirveästi ehditä vetää, kun meillä oli tuossa just toi kotimatsi tuossa noin Tolsalla, niin lyhyt palautuminen siinä mielessä, että eilen oli vapaa ja tänään kevyt harjoitus ja huomenna normaali harjoitus ja sitten lähtö ja paikan päällä vielä pelipäivänä semmoinen pieni lyhyt valmistava treeni. Mutta ehditään kyllä käydä palavereen ja käydä läpi juttuja, mutta treeni ei sinänsä hirveästi. Kyllä, ja mukana myös täällä Matias Lindfors. Ja Matias, sullahan on kokemusta AC Oulun riveistä, toissa kaudella pelasit siellä kauden ja tosiaan tuttuja kavereita vastassa, eli minkälainen joukkue on AC Oulu, että he ovat alisuorittaneet vahvasti koko alkukauden, mutta minkälainen joukkue on AC Oulu? Pelaava joukkue, se on ehkä niin sanoisin, että siinä on pitää palloa ja siellä taitavia pelaajia niin kuin joka pelipaikalla, että niin kuin sanoin, että Avisu on liittunut oikeastaan koko kauden ja kotona ei ole yhtään voittoa tullut, niin se on varmaan se huolestuttavin asia siinä seuran sisällä, että se kotisaldo koko kauden, että ei yhtään voittoa, niin se on huono. Kyllä. Ketä pelaajia haluaisit nostaa esille Oulusta, että vaarallisia pelaajia, ketä täytyy pitää vaikkapa sun vähän paremmin pihdeissä, että he ei pääse sieltä väläyttelemään? No mä haluaisin sanoa Dave, mutta mä en tiedä, liikkuuko Dave on jalat enää, että se on eri asia. Mutta siellä on paljon hyvin pelaajia. Lorenz Heitsi, mun mielestä joka paras pelaaja tällä kaudella on saanut paljon aikaa. Tietenkin Juha Mäkelä, hyökkäjä, tehnyt maaleja. Ehkä isommissa on. Kyllä. Ja tosiaan Ossi, vierasvoittohan nyt on tilauksessa, että Oululla murheellinen tilasto, että 0 kotivoittoa ja mekin sieltä käytiin nappasemassa riemastuttava voitto silloin tuossa kevätkierroksella, niin millä keinoin me otetaan se voitto jälleen kerran sieltä, että kantaako toi upea maanantainen Tampere-peli sinne vai pitääkö jotain taikatemppua keksiä? No varmaan sekä että pitää ottaa ne TPV-pelin hyvät asiat ja sitten jotain taikatemppuja kehitellä myös sit sinne, että samanlainen 3 pisteen voitto tulee kuin viime kerralla, että Oulu on tietysti astetta kovempi joukkue kuin TPV ainakin sarjataulukkoa katsoen ja niin kuin Matias sanoi, loistavia pelaajia siellä, pelaava hyvä joukkue ja näin poispäin, niin kova matsi tulee, mutta toivottavasti pystytään edes osa tekemään niitä asioita, mitä TPV-pelissä tehtiinkin, että siinä oli paljon semmoisia hyviä juttuja, mitä toivottavasti pystytään siirtämään Oulu-peliin, mutta toki erilainen ja kova peli tulossa ja erilainen alusta ja erilainen vastus. Kyllä. Ja niin Matias, meidän puolelta, niin ketä haluaisit nostaa kuumia pelaajia jälleen kerran Ramelle, että nyt tosiaan se lähti pois tosiaan Kalle ja Maneli ja pari uutta tilalla, niin ketä kannattaa seurata, että ketkä ratkaisee pelin meille? Ketkä ratkaisee pelin meille? No tietenkin mua kannattaa seurata, että se on selvä asia. Antti Mäkiäivi, mun mielestä mä tykkään tosi paljon hänen pelityylistä ja aika kiva pelata. Kyllä se meidän afrikkalaiset kesken teki, että mun mielestä koko ajan peli parani, mitä pidemmän peli meni tuosta TPV:tä vastaan, että aluksi oli vähän väärässä paikassa väärä aikaa, niin joutui neuvoa. Mutta siis hän on yksi semmoinen, joka kannattaa seurata. Että. Kyllä, siinä parit tärpit ja tosiaan Ossi vielä, että Tampere-peli oli aika ilahduttava katsoa, että sieltä tultiin niin kuin vauhdilla ja ryminällä laidoilta läpi ja vaikka mistä. Ja tosiaan, että oli nopeita hyökkäyksiä, mitkä miellytti yleisön silmää, mitä kuuli siellä katsomossa, niin saadaanko me nähdä tällaisia nopeita hyökkäyksiä myös Oulua vastaan? Totta kai eri joukkueen vastassa, mutta kuitenkin riittääkö vauhti? No siis toivotaan, että pystytään tehdä niitä juttuja, mitä TPV-pelissä tehtiin, että me ollaan nyt
vähän liian suoraviivaisesti pelattu muutama peli niin kuin nopeasti suoraan linjan taakse ja meidän etäisyydet on kasvanut siinä pallon menetyksen jälkeen. Me ollaan oltu aika kaukana, ollaan oltu niin kuin vaikeuksissa molempiin suuntiin, mutta nyt oli semmoista tosi kontrolloitua ja selkeää pelaamista, että pelin logiikan mukaisia ratkaisuja, että siellä tuli, niin kuin sanoit, tuli nopeita palloja linjan taakse, esimerkiksi Danielin maali, mutta sitten tuli myöskin semmoisia loistavia kombinaatioita, niin kuin vaikka Tuomaksen ja Kallen maalit esimerkiksi, ja sitten tuli nopeita kombinaatioita sillain kahdella kolmella syötöllä, niin kuin Aleksin maali tuli, ja useita monta muutakin maalipaikkaa, mutta niin kuin se oli tosi loogista pelaamista, se mitä me tehtiin TPV:tä vastaan ja me tehtiin semmoisia juttuja, mitä me ollaan oikeastaan läpi kauden harjoiteltu ja millas futis me annettaisi pelata, mutta totta kai siihen vaikuttaa se vastustajakin, että siinä tulee astetta kovempi vastustaja ja se ei ole ihan niin helppo toteuttaa niitä asioita, mutta mä olin tosi tyytyväinen, että pelaajat yritti tehdä niitä juttuja, mitä me on harjoiteltu, mitä me on koko kausi käyty läpi ja tällä kertaa se sitten osu nappiin, että oikeastaan nämä viimeiset pelit, mitä on voitettu, niin on pelattu yllätys semmoista futista, että mitä me haluttaisiin pelaa. Ja sitten ne pelit, mitä me on hävitty, vaikka TPS-peli, niin mun mielestä se ei ole ollenkaan sellaista peliä, mitä meidän kannattaa pelata tai mitä me osataan pelata. Että me ei siinä onnistuttu tekemään niitä juttuja eikä ehkä yritettykään tehdä niitä juttuja, mitä pitäisi tehdä. Kyllä. Ja tässä viime ottelussa kokeiltiin vissiinkin se 3 alakertaa. Joo. Niin saatiko sillä nyt semmoista ylivoimaa keskikentälle, mikä sitä auttoi siihen niin kuin murtautumiseen niihin hienoihin kombinaatioihin, että päästiin sen laidalta vauhdilla tulemaan? Joo, kyllä se siinä mielessä niin kuin auttaa, jos me toteutetaan se oikein. Että jos meidän niin kuin ikään kuin sen 3-4-2-1 järjestelmän kaksi kärjen takana olevaa pelaajaa, jos ne todellakin sijoittuu oikein siellä pelaajien linjojen välissä ja luo sen numeraalisen ylivoiman siihen pallon ympärille ja sitten myös positionaalisen edun, eli sijoittuu pelaajien linjojen väleihin niin, että niitä on vaikea puolustaa prässätä, niin silloin me todennäköisesti voidaan olla vaarallisia, mutta ajoittain ne ajautuu liian ylös, ajoittain ne ajautuu liian laitaa, ajoittain keskikenttä on liian alhaalla, jolloin me ei sitten saada mihinkään linjaan ylivoimaa tai etuun, mutta tuossa pelissä se toimi tosi hyvin ja pelaajien väliset etäisyydet oli sopivat, niin ne pystyi pelaamaan keskenään niitä kombinaatioita ja meidän laitapelaajat oli tosi hyvin tukemassa hyökkäyksiä, tai voidaan sanoa wingbackit nyt tässä järjestelmässä, niin tuki hyvin hyökkäyksiä. Mutta se mitä me ollaan pelattu aikaisemmin, esimerkiksi 4-1-4-1 järjestelmä, niin potentiaalisesti siinäkin on mahdollisuus tehdä samoja asioita kuin on ne 20, niin kuin tossakin järjestelmässä, mutta sitten on toki vain yksi keskikenttä. Mutta sitten toisaalta on laita keskikentät, jotka pystyy sitten, tai laita hyökkääjät, jotka sitten pystyy tehdä niitä wingbackien juttuja, ja laita puolustajat, jotka pystyy täydentämään niitä muodostuneet tiloja. Ei se pelkästään niinku siitä järjestelmästä kiinni, mutta totta kai jokaisessa järjestelmässä on niinku hyödyt. Niin kuin tossakin nähtiin, että parhaimmillaan siitä on hyödyt, kun on enemmän pelaajia keskellä. Mutta sitten wingbackien rooli korostuu siinä tosi paljon, että ne jaksaa tehdä töitä molempiin suuntiin. Ja viime pelissä jakso hyvin. Mutta sitten miksi ne jakso, niin sen takia, että me pystyttiin ehkä saada enemmän kuin yksi syöttö omille. Että me saatiin niinku vastustajia liikutettua enemmän, vähän pitempiä hyökkäyksiä ja sitten päästy sitä kautta murtamaan linjoja nopeammin. Mutta mun mielestä niinku se pelin logiikka oli meillä paremmin hallussa. Me pelattiin nopeasti linjan taakse silloin kun tarvi, me liikutettiin laidat laidalle kun tarvi, me pelattiin kombinaatioita silloin kun tarvi, me pelattiin suoraan silloin kun tarvi. Ja esimerkiksi meidän maalipotkut Tepsiä vastaan, me annettiin ehkä yksi kerta lyhyt avaus. Nyt tässä pelissä me annettiin joo, myös pitempiä avauksia, mutta tuli semmoisia tilanteita, että ne purettiin maata pitkin niin kuin kontrolloiduilla eteenpäin pyrkivillä syötöillä. Koko aika tavoite oli mennä eteenpäin, koko aika tavoite oli murtaa linjoja, mutta siinä oli niin kuin logiikka, että mitä me ensin houkuteltiin vastustaja pois muodosta, miten me liikuttiin ja syötettiin prässäävän pelaajan taakse, miten me päästiin ehkä kuljettamalla luomaan seuraavaa väliä ylivoima, miten me asemoitiin itsemme siellä linjojen välissä, että me päästiin murtamaan linjoja, millaisia juoksuja, toisia täydentäviä liikkeitä tehtiin viimeisellä kolmanneksella, että me päästiin murtamaan linjoja. Et nyt me tehtiin niitä, mutta välillä se on vaan ollut, että me laitetaan pallo johonkin ja toivotaan parasta. Ja se ei ole ehkä meidän pelityyli. Kyllä. Ja tosiaan nyt tuolla pelityylillä, tai tuolla 3 alakerralla, lähdettiin alkukaudesta kanssa kokeilemaan. Silloin oli tosiaan vähän rankka alkukausi ja tuli vaikeat vastustajat heti vastassa. Ja siinä tuli sitten toiseen suuntaan, eli puolustuspäähän niin kuin haasteita sen suhteen. Niin
miten tavallaan ne uhkakuvat tai se, niin kuin tavallaan se puolustuspään pelaaminen sille kolmen alakerralla nyt on saatu, saadaan toimivammaksi, että korostuuko taas jälleen se wingbackien se ajokoirahomma, että niin vaikka sen 12 kilsaa pelissä ja on myöskin se lomakulmalipulla puolustelee, että miten ne tavallaan ne uhkakuvat saadaan siitä haluamaan. Se on totta, että esimerkiksi Haka käytti niitä uhkakuvia tosi hyvin hyödyksi siinä 6-3 tappiossa kauden tokassa pelissä, kun ne juoksi laidolta jatkuvasti läpi. Ja silloin oikeastaan se ongelma ei ollut mun mielestä niinkään siinä pelijärjestelmässä, vaan siinä, miten me toteutettiin sitä pelitapaa pelijärjestelmän sisällä. Eli siinä, että me ei tehty niitä asioita, esimerkiksi meillä oli määrätyt pelaajat, jotka pitää kontrolloida laitapelaamisessa vastustajan syvyysjuoksut. Siinä pelissä me ei kenties tehty niitä asioita, jolloin vastustaja tuli toistuvasti vasemmat ja oikealta laidoilta ja meidän puolustus oli reikäjuustoon. Sitten taas kyllä me pre-seasonilla pelattiin kovin piakin joukkueita vastaan kuin Haka, muun muassa Honkaa ja Ilvestä, jossa sitten osittain ehkä pystyttiin tekemään niitä asioita paremmin, mutta kyllä siinä kolme alakerrassa on heikkous, jos ei me pystytä niin kuin sitä niin kuin tasapainottamaan sitä linjaa, että jos vaikka wingbackien taakse pystytään pelaamaan ja meillä on vain kolme jätkää siellä linjassa seisomassa ja keskikenttä ja painoton wingback ja painoton ylempi keskikenttä on liian kaukana, niin totta kai kiire tulee. Mutta se on enemmän kysymys siitä organisoinnista ja toteutuksesta kuin puhtaasti järjestelmästä. Et onhan meillä hyviä jengejä maailmalla, jotka puolustaa tiiviisti kolme alakerralla. Ilmeisesti joskus Juventuskin puolustanut kolmen alakerralla ihan tuloksekkaasti, mutta se on siitä organisoinnista ja toteutuksesta ja pelaajista ja totta kai meidän kyvystä organisoida se asia, että se toimii. Et niissä peleissä, missä tuli lunta tupaan, niin se ei selvästikään toiminut. Mutta katsotaan, jos yritetään ainakin tehdä paremmin nyt kuin edellisen kerralla. Helppo se ei tule olemaan, mutta kaikki saumat siihen on. Joo, ja nythän on tosi hyvä niin kuin tilaisuus siihen, koska suhtkot paineet on loppukausi ja mikä tässä harjoitellaan nyt seuraava kautta varten, että näin. Miten Matias, sä näet ton, tämän, niin kuin nyt tämän muutoksen, kun vähän nyt kokeillaan tätä toista pelitapaa ja systeemiä, niin miten se vaikuttaa vaikkapa sun pelipaikan pelaamiseen? No, mun paikan pelaamisessa vaikuttaa ehkä just sitä, että no, jossakin viime päivässä, niin kuin Ossi sanoi, meidän etäisyyttä oli niin pieni, että kun me voitettiin esimerkiksi pallon. Se on niin helppo löytää se eka syöttö pois sitten, kun me voi pelaa lähellä. Tuo tuki lähellä. Ja siis se, että no, nyt se meille vaikuttaa se, että meidän takan on kolme toppani. Että siellä on yksi pelaaja, joka pystyy selkeästi irtoa siihen meidän takan olevaan tilaa, joka helpottaa taas meidän työtä siinä, että mennään omiin päin. Se on ehkä isoin niin kuin muuttumoukkina, että se on niin kuin ollut hyvä asia. Vai siinä viiden pöydässä meidän toppelit seurasi tosi hyvin niin kuin eteenpäin sitä liikettä ja se tuli työkkäin. Kyllä. No tässähän sitten pureskeltavaa riittää siihen ylihuomisen otteluun, että seurataan nyt kolmen alakertaa ja taktisia kuvioita. Ja... Mutta ei vielä paljasta, voidaan sanoa, että mennään viidellä tai neljällä. Ikinä ei tiedä. Että... Ei ikinä tiedä, että niin kyllä. Ei nyt kaikkea paljasteta. Kyllä, ja tämäkin varmaan julkaistaan sitten ottelun jälkeen tämän Eskonan vaan. Totta kai, nimenomaan. Kyllä. Mutta ei siinä mitään, että terveiset tältä aurinkoisesta Vennistä ja mut oikein mukava päivänjatkoa ja perjantaina Oulu KTP. Kiitos. Kiitos.